Ranskalaisia rytmejä Porin helteessä, ei ranskalaiset korot, vaan ranskalaiset nappulakengät. Harmaasuinen Paris Saint-Germain marssitti Porin stadionin kentälle tukun ykkösnimiään. Heitä ovat muun muassa nigerialaistähti JJ Okocha ja Laurent Robert. FC Jats pelaa alun hermostuneesti, eikä BSG lataa läheskään kaikkeaan peliin. Joukkue romahti toukokuussa päättyneessä Ranskan liigassa 9. sijalle, nyt mammutti hakee eväitä tulevaan. Ottelun 20. peliminuutti. Distään syöttäjä Okocha ampuu Jats-puolustuksen kautta 1-0 osuman. Taitotasossa on odotetun huima ero. 32. peliminuutilla nähdään jalkapallossa harvinainen 3-0 hyökkäystilanne, joka tuottaa BSG:lle 2-0 osuman. Viimeistelijänä Laurent Robert. Heti perään FC Jatsin Hector Takajamalla on mahdollisuus toteuttaa unelmia. Tolppa on kuitenkin lohduton. Toisella jaksolla FC Jatsin peruskallio Miika Juntunen onnistuu siinä, missä Takajama ei. Kavennusosuma 1-2 sytyttää porilaisyleisön. BSG tiivistää lopussa vielä tahtia ja maalaa 2 osumaa. Ranskalaiset lunastavat paikan Intertoto Cupin 3. kierrokselle 4-1 voitolla.